Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Dave Moore, hallitsevan höyhensarjan maailmanmestari. Te voitte olla varmoja, että me tullaan tekemään kaikkemme, että mestaruus jää Suomeen. Sä voisit nyrkkeellä kameralla. Julma ihan. Olla ihan rehellinen. Totta kai. Mullahan sun pitää nimenomaan olla rehellinen. Tiedätkö, musta tuntuu, että mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Se ymmärtää paskin hetki rakastua. No, joo. Nyt sä kasaat itse. Joo, hei, kiitos paljon. Moi.